Muistutus kaikille, täällä puhuu rehtori, aputohtori, rehtori, saatteri. Keskeyttäkää opiskelunne välittömästi, ottakaa mukava asento ja kuunnelkaa. Hyvät herrat ja naiset, hyvät ala-astelaiset, nää on papukaija, ja mä oon nyt sekä aina. Välitunnilla mä en nuole mun näppejä, vedä räppejä, vedä päkkejä, keinuja päältä ja penkejä. Satko tosi, sattuko? Missä lämmin